Ville Nieminen, 30-vuotias ammattilaisjääkiekkoilija. 2001 NHL voitto Stanley Cup, 2004 World Cupin toinen sija, 2006 olympiahopea. Perheeseen kuuluu avovaimo Kaisa, 6-vuotias Viljami-poika. Perhe on numero 1 ja kaikki muut tulee siellä 2. NHL:ssä pelasi viime kaudella San Jose Sharksissa ja St. Louis Bluesissa. Kausi oli rikkonainen, mutta jokaisesta pettymyskaudesta oppii jotain. Ja kesänä on hyvä aikaa rentoutua ja koota ajatukset ja lähteä uuteen nousuun. Malmö Redhawks, Ruotsin Allsvenskan ja mielenkiintoinen ratkaisu sinänsä, että NHL-ura on nyt toistaiseksi takanapäin ja aika tulla Eurooppaan pelaan vähän erilaisempaa jääkiekkoa, tietysti aina peliajan ja peliroolin ja odotusten takia paineet on suuret ja haaste on suuri Malmössä. Ja mieli on tosi korkea. Hyvässä joukkueessani pelaavat tällä hetkellä Mikko Eloranta ja Jani Hurmen Turusta. Ja odotukset on kovat, joukkueen täytyy nousta takaisin erikseen, koska uusi hieno halli valmistuu Tanskaan johtavan sillan kupeessa. Kesällä harjoittelen noin 7-8 kertaa viikossa oman mielen mukaan. Puntti, lenkki, rinnalleveto, kyykky, penkki. Se on se periaate, mutta tietysti sählyä pari kertaa viikkoon, kuntopiiri, 2-3 lenkkiä ja sitten ehkä joku tavallaan perusvoima. Puntti ja sitten tietysti käydään aina pyyrikin urheilukentällä hyppimässä aitoja ja kävelemässä aitoja. Tällaista liikkuvuutta ja ponnistusvoimaa, jota tarvitaan jääkiekossa. Kykyreeni on erittäin mielenkiintoinen. Se on 10 kertaa 10, 90 kilolla ja minuutin palautus. Noin 15-20 minuutin reeni, hyvä tehdä kaverin kanssa, kannattaa koittaa. Juoksureenimme on, meillä on hyvä ryhmä, me aina mennään porukalla juostaan. Se on tunnin reeni, 5 minuuttia lämpöä, sitten 3 kertaa minuutti, 3 kertaa 1,5 minuuttia, 3 kertaa 2 minuuttia, 3 kertaa 3 minuuttia, 3 ja 3 kertaa minuutti ja 5 minuutin. Loppuverryttely siihen päälle ja palautukset on yhden suhde yhteen, tunnin lenkki aivan katki sen jälkeen ja siinä on hapenottokyky nousee varmasti.